No niin, tervetuloa taas jatkamaan Dark Soulsin parissa. Tällä kertaa vuorossa on yksi aika hyvinkin pahamaineinen loppistaistelu Dark Soulsista. Kyseessä on Stray Demon, joka löydetään kun palataan uudestaan pohjoiseen epäkuolleen piilopaikkaan. Moni, joka tulee ensimmäistä kertaa takaisin tänne, tippuu tuosta kollosta alas ja kuolee ensimmäisen 2 sekunnin aikana, kun ei tiedä mitä tekee. Tämä on yksi niitä loppiksia, joita vastaan pelissä oikeasti on hyvin harvinaista, että ensimmäisellä kerralla kun oikeasti tapaat sen, niin pysyt hengissä. Kuten tuolla näkyy, kuolin jo kerran tätä vastaan, kun tipuin alas ja lähdin juoksemaan heti taaksepäin selkäpäin viholliseen luorin, että se voi myös lyödä. Sen sijaan, että se vain kävelisi kohti. Pääasiallisesti tarkoitus on päästä mahdollisimman nopeasti tämän päävihollisen selän taakse ja pysytellä kiinni oikeastaan tuossa järkyttävän isossa perseessä. Tuokin liike, jota demoni tuossa tekee, itse asiassa tekee ympärillekin tuliefektin taakse. Sen takia otan aina askelta tuossa taaksepäin. Vihollinen on aika yksinkertainen sitten, kun sitä vastaan oppii pelaamaan. Pysyy vaan selän takana. Jos olet edessä, niin hengissä pysymisen mahdollisuus on hyvin pieni, koska tällä kyseisellä loppiksella on nimenomaan hyvinkin laajalle alueelle osuva tuliisku, minkä hän juuri tuossa äsken käytti. Jos olette vihollisen edessä, niin sen syö joka kerta, ja jos ei ole yhtään tuliresistansseja kertynyt varusteista, niin se on yleensä yhden iskun tappo. Itselläni nyt vitaliti alkoi olemaan kohtuu hyvissä määrissä tässä vaiheessa jo, ja olin vielä löytänyt tuon Gargoyle Helmetin ja Hollow Shieldin, puhumattakaan noista varasharniskoista, joilla sitten on etua tuleen. Hyvin tärkeää silloin, kun hän tekee näitä liikkeitä, että päästään mahdollisimman nopeasti tuonne selän taakse takaisin, koska voi muuten tulla hyvinkin nopea kuolema. Onneksi olen saanut tässä vaiheessa jo tuonne Black Knight Longswordin käyttöön, eikä tarvitse Drakeswordilla tätä vihollista alkaa hakkaamaan, koska se kestäisi paljon pitempään. Onneksi oli jo sen verran HP:tä ja statikoita tässä vaiheessa, kun tänne tuli, että tosiaan ei yhteen sellaiseen tuliiskuun kuole. Eli on parille virheelle varaa. Se, mitä tuo vihollinen tekee aina sen jälkeen, kun isket sitä, on hyvinkin randomisoitu, että välillä voi käydä tuuri, että se tekee montakin kertaa juuri tuon kirveenlyönnin maahan, joka tekee tuon ympyrän efektin hänen ympärilleen, koska silloin oikeasti saa helpoiten ja nopeiten vauriota, eikä tarvitse alkaa pellelemään hänen selän taakseen juoksemisen kanssa. Varsinkin silloin, kun hän nousee tuonne ilmaan ja tulee alas, on hyvä idea ottaa tuo lukitus pois päältä, että pääsee juoksemaan nopeammin sinne selän taakse. Mitä aikaisemmassa vaiheessa tänne pääsee ja onnistuu tämän vihollisen tappamaan, sen parempi, koska 20 000 sielua, mitä siitä saa, on hyvinkin paljon, jos oma taso ei vielä ole kovin iso. Sitten saa myös Titanite Slabin, Humanitya ja Homeward Bonein, joista varmaan tärkein on tuo Titanite Slab. Noin, se siitä loppiksesta. Pistän vielä tähän samaan videoon
kylkiäiseksi tuon Undead Burgin Hellkite Dragonin tappamisen, ja en todellakaan tapaa sitä millään jousiasella, että käytän ihan kunnon lähikamppailua hyödykseni siinä. Siihen on oma kikkansa, mutta se on paljon vaarallisempaa. Hyvä puoli siinä on, että sen avulla yksinkertaisesti saa tehtyä asian paljon nopeammin. No niin, eli tässä näemme, kun juoksen tosiaan Hellkite Dragonin sillalla tämän pienen seinämän taakse. Siellä sitten odotellaan 8-10 sekuntia, että tuo lohikäärme tuolta tulee alas. Ja sitten onkin hyvin tärkeää, että tietää mitä tekee, ettei kuole heti. Sillä on myös tulipohjaiset liikkeet, mutta ne ovat paljon vaarallisempia vielä kuin tuolla toisella äskeisellä loppiksella. Tosiaan kun hän lentää tuohon alas, lyödään jalkaa pari kertaa ja astahdetaan tämän pilarin viereen. Se on ainut paikka, mihin tuo kyseinen tulisyöksy ei osu. Ja jos se osuu, siihen kuolee heti. Se on niin voimakas, että en muista, että siitä oikeastaan voisi mitenkään selvitä. En ole kokeillut kyllä isommilla tasoilla, että selviääkö sitä tosi kovilla fiilresistanseilla. Mutta hyvin yksinkertainen taistelu loppuviimessä, jos tietää mitä tekee. Täältä sitten löytyy jonkin verran perusluutteja, Claymore-miekka ja yksi Bonefireista, jos ne kaikki haluaa jostain syystä sytyttää pelin aikana, niin tämä on yksi niistä ei niin helposti löydettävistä, jos jättää tuon lohikäärmeen vaan tappamatta. Sellainen video tällä kertaa. Seuraavalla kerralla menemmekin sitten Depthseihin, jossa on vähän isomman luokan loppisvihollinen ja vähän enemmän sokkeloita ja aika mielenkiintoinen paikka loppuviimessä. No niin, kiitoksia.